Christopher Marley, suuri englantilainen runoilija, kirjoitti kuninkaalle. Hän oli myös vakoilija. Kuoli dramaattisesti, vain 29-vuotiaana. Onnettomuudessa, jossa punaiset vaunut ja 4 hevosta kohtasivat kohtalon. Toisaalta sanotaan ja uskotaan. Että Christopher Marlowe ei itse asiassa kuollutkaan, vaan hän jäi elämään ja kirjoittamaan, jatkamaan työntään erään herrasmiehen nimeltä William Shakespeare hoiveisiin hänen kotiinsa maan alle piiloon. Jatkoi elämäntyöntään sieltä käsin. Olisiko tämä sittenkin tarua näistä punaisista vaunuista ja 4 hevosesta? Vai voisiko olla, että tämä suuri nero, vakoilija, runoilija olisi oikeasti kuollut ja samaan aikaan olisi kuin Feeniks tuhkasta syntynyt toinen? Moi! Joo.